tykkäisiä, kun niitä jotain. No, sulla on se tikki koko ajan. Se ei haittaa kyllä. Sit meni. Jos on niin, hyvä. No sit se menee kaulaan. Mitä se sinne panoo? Jee, häpeälle. Mulla se ei auttu niinku yhtä Mandragonissa. Onks ne reikit ihan ok, Antti? On, ihan ok. Resiklera. Kompi clearaa. Clearatkaa stackkejä. Vispejä spawnaa sitten. Tosta kiitos. Mitä te valittaa rinkulostossa, jos kuolee? No. Mä veren manapoton. Saan burstaa bossia, niin se on kohta iso. Mut pitäis dispella. Mä tampon mun. Ylös. Siis mitä vittua? Mä kuolen, että ei saatana. Joo, resi. Retsi ylös. Ei mua voi nousta. Nostakaa Lassi. Mä oon tyrin jo vittu koko. Rauha! Spear 5. Heitä happea vaan. Seinä. Oikealta sen. Molemmilta puolilta. Ja vasen tulee poikittain. Klerkkaa stackit. Jari, sillä on aeron parempi. Ramblet. Ruutit. Rangerit ruutit. Ramblet kleraa. Ilmeisesti ei tapeta sitä olla. Oi, oi. Pidät purstaa pomoa. Seinä. Edet varka. Seinä. Aha. Isolla attacka tulee. Ramblee jos pystyy, niin ottakaa. Anno tulee sit mitään muuta kuin Demon Spikes tänne, mut mä hyppään tänne edellisen päälle. Mä kuolin. Antille se toinen healer onko siellä jo. Isoja CD. Mä menin auttaa. Mä autan. Seinä ja nyt vaan bossi damage. Mä oon fine. Se hiihti. Kaikki CD mitä on mulla. Hyvä duuni. Mä etsi pelas päin pitää. Hyvä. Heppona. Sori, pahoittelut. Herranjee. Joo, mitään. Mä et päästä keskellä kaadilla.